Halipat suippa. Kai tässä tilaa on. No jonkin verran juu. Mitäs tytöt muuta? Ei maistu pisarat mökäöljyä. Peremmälle, peremmälle. Oli aamulla melkoinen krapula, kun pysäät totken liikennevaloihin, niin maksa huusi niin, että sokeet lähti mittaan suojakin. Niin, mitä sitten? Niin, minne ne meni? No se on, tää oli tästä juttu. Aika hyvä penkit. Sä oot älyttömän reilu. Se korkki jäi. Joo, se on. Vaari, hei. Sulla kutosen kiintu. Vitu vaari, saatana. Sehän piti olla kova rauta tää sun Ruotsista haalattu Hilmanni. Kohta lentää Kampiakse maata kiertävälle radalle. Saat oikein ikioma Sputnikin. Ketäs noi oli? Mitä liian? Pikku pilluja. Niin. Mieluummin Hilman kuin Hilman.